että nimi on Jontti ja tervetuloa uuden videopariin. Joo, tänään on sunnuntai 12. päivä toukokuuta ja mä ihmettelen kovasti, miten tää toukokuu on mennyt näin helkkarin nopeesti. Nyt on jo 12. päivä ja vasta tää kuu alkoi. Niin kohta on kesä. Ajatelkaa, kesä! Kuu. 2024. Ja mä ajattelin, että mä en nyt pidä kesälomaa ollenkaan tänäkään vuonna. Eli joka päivä tulee myös kesälläkin videoita ja liveitä ja niin poispäin. Eli juhannuksen jälkeinen loma on peruttu. Ja joo, mä haluan tehdä somea koko kesän. Ja joo, ja hyvää äitienpäivää kaikille äideille ja niin poispäin. Joo. Mä olen tänään tehnyt 3 TikTok-liveä ja 1 YouTube-liven. Ja pelailut ja käynyt kävelyllä ja ai vitsi, kun oli hyvä valkosuklaa kakkuu ja morenki kakkuu ja Töin livessä sitä kakkuu ja kaikki meni. Joo, ja mä lupasin livessä rupeen näyttää ihan sama, vaikka ei oo satapeliä. Mä en jaksa enää sitä odottaa satapeliä, niin mä näytän ne pelit teille. Joo. Tässä on yksi peli, mitä mä sain Paprikapannulta, kun hänellä on jo. Niin mä sain Xboxin Need for Speedin. Ja sitten pari peliä Pleikkari kakkoselle, joka on Xboxin koppana. Paprikapannu taas on tehnyt hassuja juttuja. Tänne sen sain. Paprika on vähän niin kuin todettiin sen meidän jutun, kun mä sanoisin Paprikalle, että jos löydät Pleikkari nelosen ilmaisin pelejä, niin tuo minulle. Niin hän jo toteutti sen. Niin mä tarvitsin, jos te nyt ihmettelette, mistä saa ilmaisin Pleikkari nelosen pelejä, niin Laitilan kierrätyskeskuksesta. Sieltä saa osa ilmaisin, osa ei. Ja tässä on tämmönen biisi, mitä mä oon vissi 2020 kirjoittanut. Se on sellainen kuin käsitteesi. Ja se on tämmönen. Muistakaa nyt laittaa sitä tesiä niin pirusti, että tauti tarttuu, että tauti tauti. Joo. Wow.
sitä virhe näin on tekemään, että mä näytän teille, mistä mä asun. Koska se ei teille kuulu. Joo, aletaan huomenna pestä joka päivä, siis joka ilta, hampaina. Ainoastaan torstai-illalla jaksoi pestä, mut, niin. Oho. En mä ymmärrä. No näin. Miksi mun julisteista nyt kysytään koko ajan? Ensin nostaa. Mun meinas tänään täynnä vahinko livessä, kun sen takia mä joutuisin aloittaa YouTuben ensimmäisen liven alusta, koska meinas käydä niin, että vahingossa meinasin näyttää sen, missä mä asun. Koska kiitos kolmiojalla. Joo. Mut sain mä jo teikkuuden niinku äkki siihen suurin käteni eteen. Joo. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanavaan, laitaanko kukunniaksi. Hyvää joulua teille kaikille. Pitäkää lippu korkeana, ja on kesäkuu. Ja kesä. Yes. Hyvää kesäaurinkoa kaikille. Tilatkaa kanava. Ei mitään muuta pyörätä kuin tilatkaa kanava.